Tervetuloa kanavalleni. Minä olen Hirvasniemen Kimmo. Ja tarkoitus tällä kanavalla olisi kuvailla eri aiheisia videoita, lähinnä luontoon ja metästykseen liittyviä, varmaan pääsääntöisesti, mutta myöskin muita satunnaisesti, jos tulee mielenkiintoisia aiheita vastaan, niin aion täällä julkaista. Tarkoitus ei ole se, että tämä olisi ammattilaisen tekemää, kun en ole missään nimessä minkäänlainen ammattilainen tässä kuvaushommassa. Vasta näin vanhoilla päivillä innostuin asiasta ja ajattelin, että tämä voisi olla semmoinen vanhojen päivien harrastus, että kuvailee luontoa. Mulla on pitkään ollut haaveena se, että luontokuvaus, ja nyt tuli hommattua droneen ja dronen sekä GoPron kanssa kulen tuolla metissä ja teen erilaisia videoita sen harrastuksen parissa. Mutta tervetuloa kanavalle, toivottavasti viihdytte ja jakakaa kanavaa, jos siltä tuntuu. Hei hei!